Viikon puhutuin uutinhan on tietenkin se, että perussuomalaisten poliisikansanedustaja ampui Helsingin keskustassa. Eli kun muut puolueet vasta valmistautuu eurovaaleihin, niin persujen vaalikampanjan lähtölaukaus kuultiin jo viime torstaina verrattain välisenä yönä. Kyllä. Mutta siis onhan tämä ihan käsittämätön juttu. Siis normaalisti, jos kuulisi, että poliisitaustainen kansanedustaja on käyttänyt asetta Helsingin keskustassa, niin sitähän miettisi, että se on tehnyt jonkun sankariteon. Että se on suojellut lasta Korkeasaaresta paineen leijonan hyökkäykseltä tai jotain. Mutta ei. Kyse olikin siitä, että kello 4 yöllä verensokerit oli alhaalla, promillet ylhäällä ja karaoke oli mennyt pieleen. Kyllä. Siis ampuja oli tämä kaveri tässä, Timo Vornanen. Hän on siis kansanedustaja, poliisi ja varhainen demoversio Juha Tapiosta. Eli tämä meidän sankari Vornanen on siis Joensuusta kotoisin oleva ensimmäisen kauden kansanedustaja. Eli hyvä osoitus siitä, että perussuomalaiset on ollut ihan oikeassa, kun ne on hokeneet, että Helsinkiin tulee muualta sellaista aineista, joka ei vaan sopeudu tänne ja pian ei uskalla ulkonakaan liikkua. No pian tämän tapauksen jälkeen lehdissähän kerrottiin, että Timo Vornanen on paitsi palkittu poliisi myös innokas metsästäjä. Ja nyt vaikuttaa vähän siltä, että vähän liiankin innokas. Mutta pakko tunnustaa oikeasti, että kun tämä uutinen tuli, niin mä olin ainakin sillä, että kuka hemmeti Vornanen? Mutta ei se ilmeisesti ollut kovin tuttu toimittajillekaan, koska lauantai-iltana Ylen uutisissa ainoa kuva, joka siitä oli löydetty TV-lähetykseen, oli tämä. Se piti siis vielä erikseen ympyröidä siellä. No ei ihme, että kaveri menestyy metsästäjänä, kun se osaa olla täysin näkymätön jopa eduskunnassa. Okei, mutta sen yön tapahtumat meni poliisin mukaan siis niin, että Vornaselle oli tullut ravintola-ihkussa riitaa. Ja Vornanen oli myöhemmin osoitellut ravintolan ulkopuolella aseella ja ampunut laukauksen maahan. Eli Vornanen näytti vihervassareille, miten triggeröidytään oikein kunnolla. Siis tämän lyhyen kansanedustajan uransa aikana tämä Vornanen on ehtinyt pitää eduskunnassa 12 puheenvuoroa. Ja enimmäkseen niissä on painotettu yhtä asiaa. Arvatkaa mitä? Turvallisuus on yksi ihmisen perustarpeista. Tänään onkin erinomainen päivä puhua maamme turvallisuudesta. Ilman arjen turvallisuutta on vaikea kuvitella normaalia elämää. Suomen turvallisuustilanne on muuttunut olennaisesti. No niinpä! Varsinkin kun teikäläinen kulkee kaupungilla kännissä pyssyn kanssa. Mutta tiedättekö, mikä tässä on huvittavaa? Siis tämä olisi ollut täysin estettävissä, jos Timo Vornanen olisi vaan kuunnellut erästä kansanedustajaa eduskunnan suuressa salissa. Suomalaisen päättäjän tärkein tehtävä on huolehtia suomalaisten ihmisten, yritysten ja elinkeinoelämän hyvinvoinnista ja turvallisuudesta. No nimenomaan, Vornanen! Tiesitkö, Timo, että aika moni elinkeinonharjoittaja toivoo, että niiden liiketilojen ulkopuolella ei ammuskella? Mutta huomasitteko muuten ton videoklipin päivämäärän? Se siis sanon ton 16. päivä huhtikuuta. Ja 9 päivää myöhemmin Vornanen olikin jo karakepaarissa toteuttamassa suomalaisen päättäjän tärkeintä tehtävää. Eli huolehtimassa ihmisten, yritysten ja elinkeinoelämän turvallisuudesta. Pim, pim, pim! Mutta turvallisuus, se on ollut Vornaselle niin tärkeä teema, että viime kesänä hallitusohjelmasta puhuessaan hän kertoi ylpeänä, että mieltäni lämmittääkin erityisesti nämä turvallisuussektorille tehtävät budjetoinnit. Ja arvatkaa, minkä näistä budjetoineista Vornanen nimenomaan nosti esiin eduskunnassa. Ja reserviläistoimintaa tuetaan lisäämällä ampumaratojen määrää 650 000. Näin. Se lupasi lisätä ampumaratojen määrää. Ja sen se kieltämättä tekikin. Perustamalla oman pop-up-ampumaradan Helsingin keskustaan. Ping, ping. Nyt meillä ei ole 1000, vaan 1001 ampumarataa. Me jatketaan tuosta Vornasesta vielä pöydässä, mutta sitä ennen on pakko sanoa muutama sana vapusta. Vappunahla oli taas tarjolla poliitikkojen puheita ja tänä vuonna vasemmisto tietenkin haukku puheessaan oikeistohallitusta. Näin teki esimerkiksi tämä kaveri Antti Lindman, SDP:n puheenjohtaja ja unelmien luottamusmies. Ja jännää tässä Lindmanin puheessa oli se, että pääministeri Petteri Orpoa ei puheessa mainittu nimellä kertaakaan, vaan erityisesti syyttävä sormi kohdistui perussuomalaisiin. Siis Antti kannattaa kyllä olla varovainen, koska persoja sinulta saattaa osoittaa takaisin jotain muutakin kuin vain syyttävä sormi. Mutta puheita piti myös Lee Anderson, vasemmistoliiton väistyvä puheenjohtaja ja arkipäivän Alanis Morissette. Alanis Morissetten hittibiisi on muuten I have one hand in my pocket, mutta Lee Andersonin hittihän on I have my hand in your pocket. Koska se on vasemmistolainen. Se tykkää verottaa.
Okei, perinteisen vappupuheen lisäksi Li Andersson siis julkaisi puheen myös Instagramissa. Hyvät toverit ja ystävät, me elämme sodan jälkeisen historian oikeistolaisimman hallituksen aikaa, joka ajaa alas suomalaista hyvinvointivaltiota. Jaa. Mutta miksi te olette valinneet tollaset lavasteet, jotka näyttää 90-luvun pikkukakkoselta? Siis, tuosta puuttuu enää tyhjä taulu ja siveltimet, niin Li Andersson olisi ollut 2020-luvun kyllitäti. Siellä se paha Petteri Susi yrittää puhaltaa AY-linnakkeen nurin, mutta luottatietoiset possut olivat onneksi valmiina. Okei. Siis tässä Instagram-puheessa Li Andersson kuitenkin yritti tsempata vassareita. Siksi on myös tärkeää, että säilytämme lujan uskon tulevaan, vaikeuksienkin keskellä. Siinä auttaa, kun yritämme nukkua hyvin, nauttia auringon lämmöstä ja rakkaidemme läheisyydestä. Nukkua hyvin? Miksi se kannustaa vasemmistolaisia nukkumaan hyvin? Eikö se ole niiden erityislahjakkuus? Siis, no ehkä Li teki sen siksi, että yksi toinen vasemmistoliiton kärkihahmo ei ollut selvästikään saanut tarpeeksi unta ennen oman vappuviestinsä nauhoittamista. Siis tsekatkaa tää. Toverit, vituttaako sysimusta porvarihallitus? No en tiedä, mutta nyt alkoi vähän vituttaa Paavo Arhinmäki. Siis jännää, miten Li Andersson kertoo asiallisesti yhteiskunnallisista ongelmista, mutta Paavo Arhinmäki ilmentää niitä. Niin kuin Alanis Morissette sanoisi, isn't it ironic? Ja miksi pitää vetää tolla tavalla överiksi? Siis Helsingin apulaispormestari larppaa Hakaniemen torilla yli 10 000 palkalla jotain kommunistia. Siis toi on niin halpaa, että punaliputuksen sijaan Arhinmäki pitäisi vaan punalaputtaa.